sinne mennessä täällä on aika hyvää tarjolla. No niin, welcome. Kaipo. Welcome back. Hetkinen, meidän pitää arvon katselijat. Katsojista on löytänyt tiensä tänne striimiin takaisin, että nyt olemme 4G-verkossa ja tässä on tämä korkea resoluutio käytössä, että kuvanlaatu pitäisi olla semmoista ihan sulavaa ja melko isoltakin ruudulta voi katsella ja olemme tässä jo saapuneet Jämsän keskustaan ja haemme sitten niin Amerikan raudan ja katsastusasemalle. Pannaanpa tätä vilkasta Jämsän maisemaa. Tavallaan tämä on vähän kuin tekisi itselleen tämmöistä niin kuin jotain lomavideota, mutta tämä tallentuu kätevästi tuonne nettiin ja näkömuisti, niin kuin semmoinen niin kuin suunnistustaito kartasta mulla olematon, mutta niin kuin visuaalisesti niin kuin mulla tulee semmoisia kytköksiä, kun mä näen jonkun, niin mä tiedän mihin mennään. Mutta tavallaan mulla on aika pieni se puskuri, niin kuin, jos mä tästä niin kuin, tässä kertoo jollekin, miten mennään Jämsä keskustaan, niin mä saisin yhtään kuvailla. On jo.
Okei. Se on jotenkin tuettava, ettei se lähde saranoitaan. Mä en muista kumpi se. Se piti olla tää vasen. Ja tää on kyllä auki. Aika, niin tää on vähän leveämpi kuin mitä siinä niinku kuvista niinku ymmärsi. Tää on semmonen. Se se on. Onko akku tyhjä? Niin. Akun pelkä ei ole kiinni. Siitä pitää olla työkalu. Hyttysiä näköjään täällä. Kirjo. Kaiken vastaan harkkaan. Pyörikö läpi? Perkele, pyörii läpi. Toisaalta niin tälleenhän tän saa. Se on ihan tarpeeksi kiinni jo nyt. Nyt sun pitäis lähteä käyntiin. Hylähtääkö? Onko katsojia? On niitä joo, 7. Ihan semmonen
vuorokauden ajan huomioon ottaen ja muuten ihan semmoinen ok määrä. Kannattaa pitää kädessä tätä kännykkää. Tää en tiedä kannattaako muutenkaan. Pieni mies ja iso auto. Päin vastuu, iso mies ja pieni auto. Katsotaan. Nyt pysäyt, joo. Vedä vielä niinku. Se on vaan tuolla seinässä jo. Niin. Nyt otti kiinni tuohon seinään vähän. Vitsi mitä tuo. Mahtuu jo. All right. Aika tiukas. Miksi ykkösen ottaa leikki?
Tää varmaan kierrättää vähän. Akku voi loppua. Kamari. Jos pitää nyt päästä sammumaan. Se akku heti loppu, mutta perseestä tää on. Joo. Jos pitää nyt päästä sammumaan, se sitten... Mikköhän siihen sitten tulpat kastunut tai? No kun siinä on 8 tulppua, niin mitäs kaikki kyllä kastunut. Nyt siitä kuitenkaan lähekään. Luulet, se vaatii vähän taukoa. Polttoainetta kun ilmeisesti löytyy tankista. Löytyy. Aika paljon täällä kyllä bensa tuoksahtelee, mutta se nyt on tietysti leijuu. Pitää antaa vaan käydä. Niin. Se ei enää oikein lupaakaan silloin tavalla, kun säpsähtelee. Käydä vaan. Se voi olla vähän se semmoinen tuuppien kastumisen juttu sitten tapahtuu. Niin. Se otti nokkinsa kun... Ei se niinku mikään sähkövika vaikuttanut olevan, koska se niinku sille asteittain niinku hyytyy, että niinku joku siellä. Mä laitoin vaihteen, sit se hyytyy. Laitoin vaihteen päälle. Se oli niinku sitä myrkkyä tälle. Se on vettävä sattuu. Otan sen pää. Sattuu ja tapahtuu. Se niin kuin ensin lähti, mutta siihen se sitten jäi. Joo. Mites jos se ei siitä lähde käyntiin, niin... Kyllähän se lähti.
Joku kommentoi, että se kasteli tulpat. Niin se varmaan tekikin. Kyllä se muuten hörähtäisi käyntiin. Milläs niitä tulppia sitten kuivatellaan? Ei oikein huvittaisi 8 tulppaa ruveta irrottelemaan. Mä oon sitä mieltä, että se antaa vähän olla, niin se lähtee. Tässä mitään hyvää baaria lähellä. Tuolla kaljaa tuolla kaulussa. Niin on joo. Lähepäs nyt pollut. Ai pidempään et malttanut odottaa. Kello käy niin vähin, että kohta. Mut niitä on iso vartti. 4, mutta. Vähän laiskasti pyörii toi starttikin tossa. Ei, kyllä se jaksaa ihan hyvin. Kyllä se pitäisi tuolla lähteä. Ei, mutta niin aika laiskasti pyörii sillä tavalla, ihan niin kuin flip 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 sillä tavalla. Ei, kyllä se. Mutta kyllä se nyt on perseestä. Vittu minkä teki. Tää nyt tuli vähän riippuvainen juttu. Sitä ei olisi pitänyt päästä sammumaan. On tää kyllä parempi ilman sitä kuomua, huomattavasti. On, totta kai. Ne kuivuu, kun he vähän odottelee. Niin. Ei tarvi kaikkia kuivata. Sanoi joku, että. Kyllä ne. Tästä olikin tuli nyt tämmönen. Ylämäki tuli, ylämäki, alamäki, mopoutui. Katsojat, tässä on nyt käynyt niin, että Kamino ei lähtenytkään sitten liikkeelle. Tässä tämä edetty matka niin on semmoinen metriluokkaa. Metriluokkaa vielä katsastusasemalle pitäisi tässä niin se olisi hyvä, homma hoitaa. Se moottori lämmin, kun se sinne vie. Mä lähtee nyt siitä, että sehän ainakin käynnistyy sitten. Toistana on sitten nämä Ford Escortit, niissä on tämmöisiä laadullisia probleemia. Tulpakko märä. Joo. Vittu minkä teki. Kaikenlaista harmia. Joku sanoi, että kuivaa yksi, niin kuule, toimiiko. Et lähtisi yhden tulpan kuivaamisesta liikkeelle. Tämä onkin hauska, että tässä on tämmöistä vähän vuorovaikutusta niin striimin kanssa. Tulee. En tiedä, onko tässä sitten Veikasin spesialisti. Että vähän. Oli tulpana vaan, no joo. Otetaan sitten tää ensimmäinen.
sitten kun saa sen vähän kuin. Onko tää eri koko? Taitaa olla. Tämmöset hikituut. Ei sitäkään meinaa mennä sinne. Tässä paskaantuu kädetkin kohta. Toi se on. Eikä oo. Vittu. Kumpi se nyt on? Voi tästä nää kone. Sehän tässä onkin se unna, kun täällä on nää satanan kumikki, tää on ihan perseistä. Niin, no eihän se tolla voi mennäkään. Tää kumi pitää saada vittuun. No. Mikä sen kumin tarkoitus alun perin? Tarkoitus on, että se tulppa tulee sieltä sitten mukavasti ulos, kun se, se on siellä. Mutta joo, se on nyt se on kunnossa. Miten märältä näyttää. Tämä on kyllä märkä. Tämä on hyvä. Kuparirasvalla laitettu tämä kiinni. Tämä tuu. Perkele. Siinä on joku huoltomies on asialla. Okei, viimeisen päälle. Niin. Mutta ei se mitään hyötyä, jos auto ei lähde käyntiin. Meneekö se nyt sinne reikään? Ei se sinne mene. Nyt taitaa mennä. Lähtikö? Lähti. Se tää kyllä on vähän ikävää hommaa. Ei pelitä niin kuin pitäisi. Se on siitä. Nyt se pitäisi lähteä käyntiin. Sitten mikä raikasti päälle tai mikä tässä on? Eikö rikasti? Ei, tässä on automaatti. Automaattiryyppi. Se voi ollakin se ongelma, jos se ei suostu se olisi pitänyt pystyä jättää käymään vaan. Tämä on vähän vierasti täällä tallessa käyttämistä, kun sitä salua tulee. Joo, kyllä se niinku. Näinkö se olisi siitä kuiva? Jännitys tihenee. Ei se suostu. Joo. Polje kaasua. Täällä tulee vihjeitä. Hei, kiitos. Heikki tuolta huutelee, niin veikasi Ylinä alta, että kiitos neuvosta.
Joo. Mutta voitko sä laittaa näitä ovia kiinni? Joo. Onks sulla avaimet? Onks sulla avaimet? Okei, okay, okei, okay, siellä jo. Tässä pitää hieman avustaa, koska Heikki siellä painelee kaasua. Kaasua. Otanko tänne sisälle ihan sit? Mä heitän auton ovet lukkoon. Omastani. Lähetkö sä tällä kyydillä? Eikö mä tuun perästä varmaan nyt omalla autolla? Tuo pitää saada kiinni. Kyllä se järjestys. Joo, nähdään siinä. Hei, kello 5 minuuttia aikaa ehtiä katsastuskonttorille. Joka on tuossa ihan kulman takana. Otetaan lähdet sieltä kiinni. Ja laitetaan striimi pyörimään. Nää lähti liukkaasti sinne. Ja sitten tästä niin. No, tää on ihan vähän persettä säädetty tää penkki tässä. Tuosta kattamaan. Eli ihmeellisesti säädetty. Miten tän on saatu tällaiseksi? Muistais mistä tää koko penkki säätyy. Oma auton penkki. Tää helvetti. No, nyt lähdetään sitten kummallisella säädöllä. Onko se kuuma?
kuuma täällä autossa. Ähinää kuuluu. Kuvaa sitten miesistä. Se auto vielä tuossa sillä. Ei kai. Kiitos vinkistä siitä muurimista. Joo, ei mitään. Mistä voi katsoa tänään? Muurimissa vuosi. Miksi ei täällä? Menee kiinni nyt. Joo. Mennäänkö muurimme? Kuinka pitkä matka on muurimme? Sinne on aika monen matka, mutta se on kuuteen se muurimme. Viite. Sen takia sinä on mentävä heti. Siinä on kyllä selli, että siinä on kahvioja. Silli. Niin. Joo, onko sun puhelin mukana, että jos mä harhailin jossain? Niin. Se on päätien varressa Muuramen selli. Ei mulle kerro mitkään tuommoiset Muuramen sellit mitään. Tästä vaan Jyväskylän suuntaan, niin se on oikealla jossain vaiheessa. Ensin tulee Korpilahti ja sen jälkeen Muurame. Siis mä ajan vaan sun perässä niin. Siis, mutta sillä tavalla, että jos mä kadotan niin kuin Kaminon, niin sitten... Niin kuin... Puhelin. Laita puhelin päälle, niin pystyy soittamaan sitten. Tää saatana penkki nyt. Säädetty pää persettä. Mistä ihmeen nappulasta tää nyt on siirretty? Perkele, kyllä sen pitää löytää tästä. Noin. Tästä sitten niin tämä pois käytöstä.
kytketään päälle. Arkista aherusta. Mistä täällä nyt saatana löytyy? Penkin saatana. Säätövivut. Onko se tämä tässä? Ei. Mikä tää tässä on yltään? Noni! Perkele! Joo, tässä tulee hyviä hyviä aviseja tuota niin. Heikellä teki pitkät jalat. On sitten Muurameen meno tai mikä nyt olikaan tämä paikkakunta, niin luulisin, että tästä löytyisi lähempääkin kuin toinen katsoasema. Syykin olla Heikellä hätähousussa, että kun piti neljäksi piti ehtiä tänne tuota neljäksi piti ehtiä tänne katsastuskonttoriin, niin en sitten muistanut ottaa tätä niin kutsuttua varamobile rigijärjestelmää. Tässä olisi voinut jauhaa tässä käsikapulla vähän matkan varrella, mutta ehkä tässä on aika vähän rentoutua tässä viettää hetki vaan ihan tuota niin tässä yhdeksistään teidän striimiläisten kanssa. Samantien unohtui tuotani mielestä se, mikä tahansa oliko tämä märskylä tai kärmänkä tai mikä nyt olikaan tämä sitten paikka tuotani, jossa on tämä ilmeisesti Keski-Suomen tuotani toinen katsastusasema, mutta tässä on jo Jämsä tässä. Mä tuossa Jämsässä on niin kuin aikaisemminkin on käynyt ja on tullut hyvät vibat Jämsästä, että jotenkin tämä vaikuttaa semmoista paikalta, että tänne voisi itsekin muuttaa. Jotenkin tämmöinen sympaattinen tämmöinen keskusta boulevardia, on säästöpankkia ja baaria ja tai hierontaa ja on viikon konetta. Ja eli tämä radioamatöörin perustama yritys, Aktia-pankkia löytyy. Löytyy luontaistuotekauppaa. Tässä on niin kuin, vähän niin kuin kaikki tämmöiset niin kuin kaupunkipalvelut niin löytyy kätevästi yhdellä boulevardilla. Ja täällä voi niin kuin olovaatteissa liikkua. Tarvii laittaa viimeisen päälle vaatteita. Että kokeillaanpa. Sä tulet 59 plus 30 Jämsään. Oikein mukavaa päivänjatkoa vaan täältä Jämsästä.
Niko Arola Jämsästä. En tiedä, onko siinä minkälainen soitto. Pitää vielä sulatella tätä Jämsä-asiaa. Repsuttavalta niin kuin penkin muoviosa muotoilulta, mutta siinä oli ikään mekanismi, että se ei ollut semmoinen, mitä se siellä puhuu, onko se autosamma. Korki on piiska kyllä. Puolitoista metrinen piiska siinä taitaa olla katolla. Antakaa palaa.
oli siis tämmöinen positiivinen ja tämmöinen ystävällismielinen keskustelun avaus. Tämmönen kuuma keli ja aurinko porottaa niitä liiva tietysti, niin ei oikein tota niin. Vaiheessa vai ihan vaan avaimista käänsi. Se on jotenkin semmoinen luontainen homma. No sitä kautta saa varmaan kyllä tulvat kastettuakin, mutta että
mutta jollain tavalla se kaasun pumppaaminen sitten, kun on semmoinen luonteva homma, jos yrittää käynnistellä, niin... Eli oliko nyt kysymys siitä sitten, että polttoainet ei ollut juuri sitten synnytystuntissa saatavilla ja siis sen takia siinä sitten levähtänyt käyntiin. Vai mitä olette mieltä? Tervetuloa 11 katsoja. Seuraat Ohraradio videostriimiä. Okei, se tuli juuri niin joo. Mäkin on tämmönen erittäin epätekninen ihminen sillä tavalla, että kuten se nyt varmaan sitä on saattanut viitteitä näkyä ja muun muassa sitten en osaa omaa tuota, niin auton penkkiä säätää edestakaisin, niin vähän peukolo keskellä kämmentä mennään, mutta tuota, niin, tilanne on se, että tässä tuota, vähän viime tippaan meni tuo katsastusasemalle meno, ja siinä tuli vähän niin kuin tallinkilla niin ensimmäisellä laivayrityksellä, että vähän niin kuin luukku kiinni, että tuota, ei... Eivät enää ottaneet 5-4 sitten katsastukseen. Tuota, Heikin kaminoa, niin sitten jostain syystä, en muista mikä paikkakunta, Rääkylä, Kerimäjoki, joku tämän tyyppinen paikka, niin olemme sinne menossa katsastamaan nyt sitten, kun tämmöinen tunnin matka nyt sitten tuolta Jämsästä. Mutta oletan nyt, että se on jollakin järkevällä suunnalla sitten Heikin kesämökkiä ajatellen, niin tota, katsotaan kello 20 yli ja niin aikaan siellä otetaan sitten autoja vastaan. Mutta kyllä mä oon sitä mieltä, että tuossa Jyväskylän seudulla niin luulisi olevan katsastusasemia 8 auki, että katselin tommosia tehostomaksuja, niin huvikseni tämmössä internet-radiosoittamisessa, tai ei tässä nyt miksikään pasiiviherroksi olla alkamassa, tää on ihan tämmönen oma tämmönen erikoisjuttu tämä videostriimi tässä, mutta se on jollain tavalla katsojamäärien mukaan on tämmöset tehostomaksut musiikin soittamiseen, mutta tietyllä tavallahan tähän ohjelmatuotantoon saisi semmoista vähän jotain muutakin sitten, että aina välillä vähän murauttaisi jonkun kappaleen sitten, ja kyllä tässäkin täällä Androidilla nyt ei varmaan sitä pysty tekemään, mutta että jollakin tabletilla niin soittelee musiikkia aina välillä ja tavallaan juontaa tämmöistä musiikkia sieltävää ohjelmaa, niin saattaa olla semmoinen mukavampi kuunneltava. Nyt tää on tämmöistä haltiointia, livestriimiä, sensuroimatonta. Tää on tämmöinen vähän niin kuin sosiaalinen eksperimentti, että täysin järjetön hommahan tää on. Tässä ei tavoitella välttämättä mitään. Tää on 50% vähän tämmöistä teknistä kokeilua katsoa, että onnistuuko tämmöinen striimin pyörittäminen kaikissa olosuhteissa. Tämä reaaliaikaisuus tässä tietyllä tavalla kiehtoo. Ja tietyllä tavalla se, että täällä on kuka tahansa katsella.
prosenttia teknistä kokeilua sisältää tätä radioamatöörihommaa ja 50% on sitten tämmöistä performanssitaidetta. Mielisyyttä ja tämmöistä sulkeutuneisuutta vastaan, että mitä varsinaisesti, koska tämä ei ole niin kuin nettiradio. Nettiradio, niin nämä tekijänoikeushommat niin välttämättä eivät sitä karaokea koske, että eikä suoraan sanottuna kiinnostakaan lainkaan, mutta niin siinä mielessä toin sitä asiaa esille, että jos sitten niin kuin, jos sitten oikein lähtisi tuolta eli teostosta hakemaan sitten näitä kustannuksia, että muutamia kymppejä se on varmaan sitten kuussa. Vaikka radiota soitella, tos tulikin hyvä idea. Keikän jälkeen lämmöntä kotika halataan, yhtiön lämmöntää ennen kuin hotelliin palataan. Kaikki sekoilutta vaan pelkää huuhu, kun ne puhuu. Sä luotat sieltä porossaan muuhu. Pakko mennä, pelkästyydä mennä. Tääkin tie on vaan pakko mennä. Haluan ostaa sun panostaa enemmän kuin koskaan. Kun sun te yhdessäin nostaa, molemmat tunnetaan. Vapaa musiikki olekaan, mutta niin ja nämä, sitten alunperinkin nämä karaoke-kappaleet, niin vähän on tuota netistä kopioinut, että eihän mulla niin ylipäätään ollut tuota niin, että ovat niin kuin piraatti tuota niin karaoke-kappaleet, joita soittelin sitten ilman tuota teostomaksuja sitten täällä Ohraradion puolella. Että oikeastaan siinä oli kaksi rikkomusta. Taustapeili tuossa vähän jo väpättää sen näköisesti, että varmaan sen korjaukseni muutama kuukausi sitten, niin se liimapinta on siinä pettämässä, että minulta kyllä löytyy, kun korjasin niin laiskana kaverina, niin en sitä liimaa tai jätin. Varmaan tässä se saattaisi ihan ajellessakin onnistua se liimaaminen, mutta tehdäänpä turvallisuussyistä pysäytyksessä. Katohan mulla täällä, löytyykin täällä tämmöset näin. Aitaas hetki ilman silmälaseja ja sitten jatketaan tällä tavalla coolin näköisesti. Joo, YouTube on kyllä tiukka. Siinä oli tässä vuodenvaihteessa tapahtunut Ohraradio elämys Aarausta, niin siellä oliko se uuden vuoden iltana, niin ihmettelin, kun siellä oli, että tekijänoikeuksia, siellä automaattisesti siellähän niin YouTube tunnistaa sieltä musiikkia, mutta siinä tuli tämmöinen kevyt teosto haaste, että se oli, oliko nyt Saksassa oli sitten kielletty se video näyttämään,
mitä saattaa olla estetty. Ja sitten, mutta jos hyväksyt, että tässä videon yhteydessä näyttää mainoksia, niin homma on ok. Et joku tämmönen sitten. Siinä oli siinä YouTube-hommassa, mutta pieni pätkä kuului Radio Helsinkien netin kautta henkilö siellä stereoista, niin siinä oli sitten YouTube oli sitten sen huomannut. Enpä tiedä, minkälainen tämä bambuuseri on tässä, että mitenkä se toimii. Näitähän tilejä saa sitten ihan soronoo sitten niin paljon vaan lisää, niin paljon kuin suljetaan, että siinä voisi jollekin olla oikein tämmönen hyvä tämmönen testi, että saako tämän bambuuserin suljettua tällä teostoasialla. Kuitenkin vähän semmoinen terveempi nyt tässä jo. Oli aika semmoinen heikko vointi tuossa aamulla ja tuota, niin hyvinkin niin kuin vastentahtoisesti sain itseni liikkeelle ja pakattua. Ja Heikki oli hyvin tuota, niin kiireinen ja kärsimätön tietysti lähtemään eteenpäin. Hän on semmoinen heti valmis tyyppinen henkilö, että hän ei pahemmin tuota, niin suihkussa käy ja valmisteli ja pakkaa. Tuo Camino selvästi toi vähän semmoista pientä semipiikkiä tähän striimiin. Se kävi tuossa 11 ja nyt kun mä oon tässä jorissut tässä autossa näitä hieman katkonaisia ajatuksia vähän sillä tavalla ohinaisessa ympäristössä, niin katsojamäärät ei ainakaan tästä ole niin räjähtynyt ylöspäin. Tapas nää klipsit tuosta pois sitten kuitenkin, että ja sori, nää vilahtaa niin nopeasti tässä Android-sovelluksessa nää tekstit. Toistatko vielä kysymyksen, jos mahdollista? Onko Heikki, mitä li olikaan sitten, niin en ole keksinyt, miten tätä chattia pystyy niin uudelleen avaamaan. Onko Heikki Hesalainen? Mutta ei, sehän on ihan Landepauktahan, se on Jyväskylästä, taitaa olla ihan syntyperäisiä keskisuomalaisia. Sveitsiläinen hän siis siinä mielessä on, että asunut siellä viimeiset 15 vuotta, että kai hänet voisi laskea sveitsiläiseksi. Suuntaan Jyväskylään, että on tässä varmaan jotain tämmöistä niin järkeä. Ysitiellä nyt on matka. Pyrryttelimme tässä tämmöisen. Mutta saamme, katsotaan vähän tätä jännittävää ohitustilaa. Ja onko se Heikistä ohitus? Mikäkään se psykologinen juttu on siinä, että aina ylämäkeen, niin ennen sitä ylämäkeä niin pörötellään alinopeutta, ja sitten kun tullaan tämmöiseen kaksikaistaiselle, niin siihen pitää jotenkin sitä nopeutta niin kuin nostaa. Pitääkin aina jotain tämmöistä 70 ja
saman tien kun tuli tämä ohjauskaista, niin pakkoli alkaa paahtamaan sitten satasta. On näitä keskisuomalaista tällaisia. Ei suurta haittaa toki. Himmeellä säädetty tämä Android-kännykkä, että tämä näytön kirkkaus niin ei tätä kaikkea tuota niin akkua vie. Nyt on aika pitkään jaksona jauhaa tuota niin tätä striimiä. Se on vähän semmoinen ongelma tässä, vaikka tämä on ihan ok laatusta tämmöistä mobiilista, niin pystyt tämä pysynyt 4G-verkossa ihan koko ajan. Että laatu on varmaan ihan se niin huippuluokkaa nyt tämmöiseksi mobiili kännykkästriimiksi, niin sitten on niin tiettyjä rajoituksia tästä resoluutiosta, millä voi striimata tämän Bambuserin kautta. Mutta että tämä kännykän akku niin tyhjenee vähän nopeammin kuin mitä se ehtii lataamaan, kun tämä striimisovellus on päällä, että sen verran se jyrsii sitä tehoa ja näin. Tämä näyttää aika himmeellä, niin mä oon huomannut, että se sitten kestää muutama tunnin kuitenkin sitten. Mulla on täällä tämmönen lisävirtalähde sitten, jonka ostin. Se on melkein 6000 mAh, niin pitkä johto, niin sehän tarkoittaa, että sitten sen kanssa pystyy pitkään touhuilemaan. Tässä vähän aikaa tappaa. Tämä on ollut vähän semmoinen moottoriurheilupäivä, että on tässä jo kilo tullut ihan riittävästi ajeltua. Muurame, Riihivuori, teollisuuskylä, Business Park. Ainakin sitten Heikin autosta, että päästöarvoltaan sitten saattaisi mennä läpi. Thank you.
missä ajoiksi. Vähän semmonen pieni niinku vähän kuin ajaa tota niin tommosen vaikka vanha Mossen perässä, niin vähän semmonen samanlainen tuoksu kyllä tulee sit Heikin autosta. Ei se niinku nyt kunnollas vähän. Siitä pitää. Tää on joku jyväskyläläisten juttu vissi. Mennä tästä. Minne päin menossa? Onks tämmönen iso kompleksi tässä? Tyttö. Varmasti malli tulee sitten aikuisena naisena olemaan. Täällä voi tietysti tämmöset hienot autotkin kannattaa osaa tuo huomiota. Onko tää oikea paikka? Tossa lukee TJ2, mutta eihän täällä mitään. Okei. Toisella puolella. Jahas. Pelataan uhkapelit, kumpi väistää, niin se on se toinen auto. No niin. Täällä hienon näköisiä. Täällä on aikaa vähän viilailla kynsiäkin näillä katsastusmiehillä selvästi.
Täällä olisi tämmönen Heikki Koskela myös on tässä jutussa. Niin sivuvinkaa vasta. Mitäs kello nyt on? Kyllä sillä netissä on heti etusivulla. No hyvä, tuntui aika, aika tiukkaa jo tämä tässä. Maksoit sen lisämaksun, niin kuin mikä maksetaan jo, jos tulee paikan päälle niin kuin rupattelemaan katsastustilanteeseen. Se on 25 euroa. Joo, 10 euroa. 10 euroa. Torvi. Toimii sekin. Joo. Selvä. 59 maksaa katsastus. Täällä on kalliimpaa kuin Sveitsissä katsastus. Joo. Se olisi ollut 65, mutta... Tässä on vähän semmoista ok-näköistä kauppaa, jossa voi käydä samalla. Joo, tässä on tää homma on hoidettu, niin sit mennään jotakin syömään. Joo. Pääsin, että se ei ole Subway, niin kaikki muu käy. Sen viittelee sen kuvaa. Testaan sen oikein kaikki. Sveitsissä ei kattonut edes sitä, että toimiiko turvavyö. Joo. Onpas aurinko porottava. Tässäkö ne heittää sitä rundia, jos parkkipaikalla tai rallia? Sitä niinku normaalia. Sit se ajaa halli.
Sopiiko jos kuvaat ihan autoa samalla katsotaan? Ei, joo. Aha, se oli tuo. Tuo keski sitten. Sitten katsotaan jarrut. Tiettyä määrää enempää eroa noissa. Joo, no aika lähellä. Niin. Tai siis yhtään. Muuten se on vaikuttaa ohjaukseen. Joo. Mistä ton nuo tulokset näkyy? Tästä käyttää tuommoisella Androidilla niitä. Mun Broidi on sellaisessa firmassa, joka tekee näitä järjestelmiä, siis autokatsastukseen sellaisia, mitkä niinku käy kaikille asemille. Ja... Joo. Ohjelmointi homma. Joo. Sekä käsijarru. Joo, siinä voi olla aika paljon heittiä. Ei viikko oikein ollenkaan. Joo, siellä on liikkuu. Voi olla jumistakin. Vähän niin kuin se heräilee tuolla pikkuhiljaa. Oikea puoli, että on sitten tai jotakin, kun ei... Se on nyt vuoden seissyt. Joo, tallissa. Jumissa jotakin. Etujarrut toimii hienosti. Joo. Thank you.
On jo kyllä. Broidi on siellä semmoinen. Okei, saa sasko päälle. No niin. Juttu sitten varmaan on. Sillä mä tiesin, että näin. Kyllä. Joo. Ja meni kahdeksan. Siellähän on sitten nuo rajat aika löydät. Sisäilma syöttö, niin se vähän tuo happiarvo on ehkä korkealla, mutta se on näissä. Näissä sitten tuo hiilivetyarvo on palaamattomaan pensan toki kyllä korkeaa. Sen kyllä haiskahtaakin vähän. Joo, semmoinen vähän niin. Mossen tuoksu. Varsinkin kun pallista laitto käyntiin. Kyllä, kyllä mäkin löin tuon juuripenä päälle, kun mä kanssa äkkiä haistin. Joo. Mikä se on se siis haju? Ei kertokaa mullekin niin. Mitä? Palaamattoman polttoaineen. Okei, okay, joo, joo, en mä vaan kuullut. Joo. Siinä olisi enemmän tehoa, kun kaikki palaisi kunnolla. Joo. Kyllä. Aloitus on tehoa. Mikä tuossa on? 100 hevosvoimaa olisi. On siinä enemmän. Joku 150. Joo. Kun kaasuttajalla, niin se on vielä oma ongelmassa siinä, että mulla oli semmoinen Transami ruiskulla, niin sillä pääsi taloudellisesti. Joo, sama moottori distriktroni, mutta se ruiskulla, niin Saksa läpi pikkuajoi. Kyllä. Nyt täällä muuttui tämä tilanne kuitenkin hiilivetyjen osalla, eli nyt se rupesi polttamaan koko ajan paranee. Joo. 260 jo ihan hyväksi. Jämsästä ajoin tänne, että sitä ei näy vuoden 70 kaudessa. Pentakin vaikuttaa, että sulla on vanha pentakin. Vanhaahan se on tietysti, vuoden vanha. Nykyajan pentaa on semmoista, että menettää pohjassa aika nopein. Niin, tää on vielä yksi vitosta, millä tää on. Joo. Pentaa ei päänyt ihan heti. Mä ostin moottorisaani, sanoin, että 98 ja kannattaa saada. Kyllä, ehdottomasti. Ei kannata pienkoneessa muuta käyttää. Sitten jos auto jättää seisottaa ja miksei kaikkiakin koneita, niin vielä on säilyntä lisäaine, mikä kannattaa sen tankkiin laittaa siinä. Sellainen pieni pullo, niin riittää moneen vuodeksi. Ai joo. Kotonetti, niin olisikohan se 10 euroa semmoinen. Joo, joo. 250 millilitraa, kohan siinä on motoksia, kohan on nimeltään, ja bensiini tämmöinen säilytysaine. Joo. Syksyllä laita perämoottori, petsän joukkoon, ruohon leikkoreiteen. Nyt oli ihan selkeä homma, niin mulla oli yksi semmoinen leikkurin, että yhdessä ei ollut vanhemmassa. Se ei lähtenyt, jos metsät vaikka rupesi toimia. Joo. Se missä oli, niin ei muuta kuin täytti. Joo. Täytyy hommata sitä tähän aina. Sehän menee kato sinne korjaamolle jo tänä iltana tää auto. Niin. Sillä voi sanoa samalla, että sama jarru. Sullahan näitä remppoja on tullut ollut vähän näin autoon tässä. Mitä? Että vähän autoremppaa on pukannut sulle sitten. Niin, sitten tulee vähän lisää. Pitääkö jollakin pajavasaralla niin kuin hakata ne auki ne jarrut tästä? Ei kannata ruveta hakkaamaan itse. Niin. Kädet paskautuu. Joo. Ei se ole kesäneuvoksen hommaa semmoinen. Niin. Valot vielä ja... Tässä on tämmönen jännä valo tässä sivussakin tommonen. Tämä on näyttelyvalo.
kolme koiraa ja kaksi lasta ja vaimo, niin sanoi, että... Jotta ei ole ollut. Niin. Joo. C250, 20-vuotias. Joo, kyllä. Niitä on niitä ruvennut tulemaan, että ne ruostuu sieltä alatukivarren pallonivelen kiinni yläpintasta, sieltä katkeen ihan ovelasta. Sinne jää vesi. Kyllä. Katsopas ne tarvikeosat, mitkä mahdollisesti en mä tiedä, onko ne merkkiä vai mitä. Niin. Eikä tää vesivalu sieltä alas. Tulipäin. Aivan. Joo. Melkoinen homma se oli vaikka. Ei ole. Joo, se on sekin jo virta. Niin on. Se on aika lailla kyllä sitä. Olla kun on sitä pitkää omassa tulemista katsotaan. Kaikki suostuu aukeamaan. Joo, siitä oli kans omaa kiinni, kun ei halua niitä ehdiä palloniveliä. Riippuu, niin joku yhden joku kummentaa. Joo, mä lasin aikaa. Ei, kyllä. Elikkä tämähän oli viime vuonna. Tää on 2 sekuntia ihan ok, niin Se menee huomenna pajalle, siihen laitetaan tuplapotketti samalla. En tiedä, saako museorekisteröityä, jos vaihtaa tuplapotketti. Vaikuttaako se siihen? Se on kyllä vähän semmoinen juttu, että pitäisi olla putkisto alkuperällä. Joo, kun noita on tuplaputkilla näitä. Jos sitä on mallia tuplaputkilla ja sitä pystyy dokumentit esittämään, että näin on, niin sittenhän tilanne muuttuu. Semmosta sarjaa saa. Tosin se on Marteliuksen sarja, mikä mä oon tilannut siihen. Joo. Mut se on niinku erikseen tätä varten, niinku ihan kaminoa varten, et se ei oo henkilömalli. Mä tuossa kattelen ja ihmettelen, että minkä takia se haki tuonne. Ei löytänyt noita auton tietoja järjestelmästä, kun rekkari kuitenkin mulla on ihan oikein NJ491 ja sitten siellä on tuo pakettiautohan se on. Joo. Ja sekin on siellä, mutta ei merkkiä mallia se ei näköjään löytynyt. Siitä kun johtuu, että
mutta sinne ei nyt sitten vähän joku tänne ehdottanut tulostua ajolupaa, eli aikavarausta vastaan saatu, vai jos et sitten huomenna saa sitä ne näytille, eli nyt mä voin antaa ajoluvan korjaamaan ajoa varten vaan tälle ja huomiselle päivälle, niin näin sanoo laki. Mm-hmm. Kun se oli se aika mennyt sieltä niin kuin pitkäksi. Mm-hmm. Eli jarruvika on syy, miksi tämä ei tuota... Joo. Tuo ei ole... Saan mä sen muuallakin käydä näyttämässä. Saan. Pitäisiköhän mun käydä sitten korjaamassa, jos sä nyt muualle näytettäväksi, että tuo jää tuo ympäristöhaitta, kun siinä tuo happia kun saa tässä, kun se on lisäilma syöttynyt, niin siihen ei. Tuo ohjelma hakee, kun 5% normiautossa raja, minkä yli ei happiarvo saa olla, mutta tässä kun on lisäilmapumppu, niin tuo on ihan ok. Mm-hmm. Mä tuon voisin käydä, jos ootat pikkusen, niin joo. Kato, ei se olekaan kuukautta ajoaikaa. Kaikenlaista on. Pari päivää saa. Yli huomenna. Joo. Matkalla Helsinki. Niin auto korjaamo ja korjaussarja auki. Se on aika pikku homma toi jarru laite. Joo. En usko, että siihen tarvii osiakaan vaihtaa. Siellä on joku vaan jumissa. Hmm. Joku jumissa siellä. Joo. Ja vähän ystävällisen tuntunut tämmönen katsomismies semmonen, että ei oo semmonen niinku 20 vuotta sitten oli. Niinku sorkkaraudalla niinku reikien puhkoja, että sun alkoi suu käymään vähän enemmän kuin pohja alettiin kattamaan semmoista oikein mukavia juttuja, että. Niitähän tehtiin, kato ilmastointiteipillä ja pohjamassaa päälle, kun ajattiin niitä ruostivaurioita. Sitten toivottiin, ettei se osu sillä vasaralla siihen kohtaan. Voisi ottaa sen Fanta-pullon tuolta sun autosta, joka haluaa. Selvä. Eikö se varmaan kohta tuu? Joo. Ukkelia. Ei, mutta ennen kuin lähdetään ajaa ja niin joo, eteenpäin. Kyllä sä voit. Onko se auto se on? Ei, kyllä se on lukossa. On mulla avaimet, jos on ollut käynyt. En osaa sitä käyttää sitä lukkoa. Niin joo, se on tässä. Ehkä mäkin voisin ottaa kokista samalla, mutta sehän voisi käydä sillä välissä. Lailla. Tässä alkaa tää batteri vähän tässä pikkuhiljaa hyytymään. Tää on jaksanut kyllä pitkään striimailla tässä, mutta laitetaanpas tämä nyt sitten. Joo, siellä on 15. Kyllä tässä striimi jatkuu. Kyllä, kyllä. Mutta tässä nyt laitetaanpas nyt tämä striimi hetkeksi pyörimään ihan tänne autoon sisälle. Jälleen tässä matka siirtyy kohta. Saas liikkeelle. Huhhuh. Tukka pöllähtänyt. Tätä se Heikki valmistuukin jo. Ja sitten.
Hylsy tuli joo hänelle. Yrittääks niinku... Sitten mennään kerholle. Nyt vai? Niin. Kui? Silloin kerhoilta. Syödä. Ei olekaan, nyt on tiistaa. Ei oo, ei mennä. Tota niin joo, se on tota... Jotain pitäisi syödä nyt seuraavaksi. Ennen kuin olisi niinku ruokakauppaa. Vähän semmonen olo, että... Mennäänkö tuonne parkkiin johonkin vai? Joku kotipizza. Siellä on niin pieniä paskoja pizzoja kyllä. Mennäänkö tuonne sellille? Joku tämmönen niinku, vois sille vähän syödä vähän niinku tuhdimmin silleen vähän. Sillä on ollut vähän nestepitoisempaa tää homma. Niin. Mutta joo, hylsy tosiaan tuli jarruista ja kiinni, oikein takajarru. Oli kaput poissa pelistä. Muita huomautuksia ei tainnut tulla. Päästöarvotkin niin loksahtivat kohdalleen. Kuitenkin sitten tänne vittuun. Lounas buffet. Se varmaan ohjautui. Jaksaako tätä nyt tätä striimiä tuonne huoltoasemalle viedä? Tähän nyt striimiin tulee tämmönen pieni mainostauko nytten, että tämmönen puolen tunnin tauko ja jatkamme siinä noin 17.45, niin tämä kännykkä voi täällä latautua sillä välin, niin näin sitä striimiä riittää. Saan hetken rentouden tästä hienosta yleisömäärästä, mutta mukava, että olette katselleet. Käymme nyt sellillä syömässä ja jatkamme puolen tunnin kuluttua. Cheerio. Noni, back on air. Pieni tuotani lepotauko pidetty tästä tuota striimistä. Katsotaan mitä tapahtuu sitten katsojamäärille.
kiinni. Kaksi katsojaa. Striimi jatkuu. Siinä tuli tämmönen pieni tauko. Homma jatkuu taas. On taantunut. Hampurilainen on syöty. Ja nyt sitten köröttelemme perkele siellä. Piti kaupassa piti käydä, mutta sehän nyt näkyy tuossa unohtui sitten. Unohtui sitten tuossa. Käymme elintarvikkeita ostamasta jostakin läheltä ja sitten siirrymme kesämökkitunnelmiin keskis täältä, täällä Keski-Suomessa. Tässä hampurilaiset vähän sulaa ja nautin ylläisyyden tunteesta. Se on parempi kuin nähtyneisyyden tunteesta.
alkaa Jyväskylän kaupunki näkymään. Alkaa näkymään. Nyt Heikin autoa viedään sitten tuonne korjattavaksi jarruhuoltoon ja lisäksi hän hieman tunauttaa sitä autoansa, niin milloin se siitä lähtee vielä kovempi soundi, niin kookkaamme auton ilmeisesti sinne ja siitä sitten niin elintarvikekaupan kautta niin lähden mökilleen. Semmoinen on tää tilannepäivitys täällä. Erityisen kuuma, 30 astetta.
varauspaikka. Ruokakauppa. Tiedä, että ne auto on vähän odottelemaan. No, jos te nyt sitten. Tässä kuitenkin vääntäytyy. Ties vaikka sieltä joku tuli sanomaan, että älkää kuvatko, niin siitähän saadaan hyvää materiaalia. Kauppa. Joo. Olen vähän kyllästynyt tähän striimailuun. Nyt jo. Jos sen kärry voisi ottaa, niin sitä pystyy näppärästi nyt. Onko sulla kolikoita? Mulle ei ole kolikoita. Mulla ei muuta kuin 1 000 000 euron seteleit. Hyvä, sä voit maksaa, kun sä ottaakin ruoan. Joo. Onneksi sä oot pikkuruoka. Mä laitan tän tässä. Sehän on oikein hyvä.